Tässä Ferdinand von Frichtin maalauksessa elosyyskuulta 1869 ei oikeastaan näe sitä ankaruutta, mikä tällä kartanolla on ollut niin kuin vuosi taaksepäin. Eli 1868 oli viimeinen Suomen suuri nälkävuosi. Ja silloin tämä kartanokin joutui omistajansa Adolf von Frichtin velkatakausten takia konkurssiin. Eli lehteen piti panna myynti-ilmoitus koko tästä Hamenlahden kartanosta, joka siis sijaitsee noin 15 virstaa Kuopiosta itään. Ja sitten tämän Adolf von Frichtin siskot Petti ja Rosa pelastivat tämän kartanon. Ne olivat perheen ainoat naimattomat siskot, joiden omaisuudesta ei heidän miehensä voinut päättää, kuten tämä kolmas sisko Fika, joka oli ainoa näistä siskosta, joka meni naimisiin. Ja tämän taulun historia liittyy aika pitkälle just tähän Adolf von Frichtiin, joka rakennut tämän päähovin kartanon. Se valmistui 1850, eli samana vuonna, kun Frichtien sisarusparven isä Henrik Magnus kuoli. Ja sitten tuli tämä konkurssivuosi 18 vuotta myöhemmin, 1868. Ja silloin Adolf von Fricht muutti tuosta kartanosta Helsinkiin perheineen. Ja perheen poika Viktor von Fricht, joka tunnetaan tämän frichtiläisen työväenliikkeen perustajana, ja hänen tyttärensä sitten testamenttilahjoituksena 1887 lahjoitti Kuopion taidemuseolle tämän teoksen. Eli tämmöinen on tämän taulun Frichtien sukuun liittyvä historia. Mutta itse tämän taulun maalaja Ferdinand von Fricht maalasi tämän taulun tässä karton alapuolella olevassa pienemmässä rakennuksessa, jota kutsuttiin Lugnetiksi, jonka Ferdinand oli rakennettunut sinne tai päässyt asumaan siinä 5 vuotta aikaisemmin, 1864. Ja siellä hän asui sitten 20 vuotta renkinsä Ville Huttusen kanssa, kunnes sitten kovin halvauskohtaus 1884 pakotti siirtymään tuohon päärakennukseen sitten asumaan kesäisin. Ja talvisin hän sekä Ferdinand että hänen siskonsa asuivat Kuopiossa. Ja tässä taulussa näiden kahden päärakennuksen lisäksi on tämmöistä savolaista rakennushistoriaa täällä rannassa. Nämä malkakattoiset rakennukset, jonka toisessa päässä on tämmöinen savupiipu, joka viittaisi, tässä olisi saattanut olla sen aikainen sauna ja lämmitys, vesi olisi lämmitetty tuossa toisessa päässä sitten. Samoin kuin sitten tämä aika tyypillinen Ferdinandin tapa käyttää ihmistä taulussa on esillä tässä, miten se on tavallaan semmoinen niin kuin saivare, ihminen on niin kuin saivaren luojan kämmenellä. Ja tässä taulussa se on tämä piikatyttö tuolla veneen vieressä. Ja siinä tietysti ihmetyttää se, että minkä takia se ei ole se renki Ville Huttunen, jonka torppa sijaitsi tässä Hamenlahden takana, just toisella puolella. Että olisi aika ymmärrettävä, jos tämä Ville Huttunen olisi lähdössä sinne niin kuin palveltua Ferdiä päivän, niin sitten kotiinsa, jossa silloin 1869 hänen vaimonsa odotti 3. lasta. Mutta kaikki tämä pukeutuminen, valkoinen pusero, turkoosi hame viittaa tähän piikatyttöön. Maalaukseen, jonka Ferdinand von Fricht teki 1840-luvulla. Että aika vaikea on muuta teoriaa siihen keksiä, kuka tai mikä muu se voisi olla kuin talon piika, joka on tullut tuohon veneen viereen jotakin tekemään. Mutta sittenhän tässä on oleellisempana tekijänä tässä etualalla, mihin katsoja kiinnittää tietysti huomiota ja mistä tämän
taulun ajoituksen pystyy tekemään tämä sorsapoikue. Ja että se on noin isona, ja noin poikaset on noin iso, niin siitä pystyy päättelemään, että se pitää olla silloin tuossa elosyyskuussa vähintään, ennen kuin on kasvanut noin isoiksi. Ferdinand ja taiteilijan veljeksistä nimenomaan tunnettiin näistä lintumaalauksista. Ja sitten tässä on nämä kuuset, tietysti joihin kiinnittää huomiota. Tämä kuusi esimerkiksi tässä on Ferdinandin muutama vuosi myöhemmin maalaamassa Rajuilma Haminalahdelta, jossa näkyy tämä kartano, niin kokonaan poissa. Ja siinä itse asiassa onkin esitelty se vanha alkuperäinen hovi, joka sijaitsi tässä Lugnetin seudulla. Se oli tämmöinen hyvin niin kuin, enemmän niin kuin maalaistalotyyppinen, harmaista hirsistä rakennettu pihapiiri kuin tämmöinen kartanomainen hovirakennus, jonka sitten Adolf rakennutti mummonsa Ruotsista saamilla perinnöillä. Siihen ei olisi näiden veljesten rahat riittänyt silloin, eikä myöhemminkään tuon kartan rakentamiseen, jos sitä Ruotsin perintöä ei olisi tullut. Ja tämän kartanhan suunnitteli vanhin näistä taiteilijan veljeksistä, eli Magnus. Ja Magnus olisi halunnut rakentaa sen tänne alemmaksi, mutta Adolf halusi rakentaa sen tuonne vanhan myllyn paikalle. Mylly hävitettiin sen paikalle ja nostettiin kartano. Ja tämä ajatus ei välttämättä miellyttänyt myöskään Ferdinandia. Ja ehkä sen takia hän viihtyi tuossa matalemmalla lähempänä rantaa ja vettä. Sitten täällä on monesti, jos nykyisin tästä meloa, esimerkiksi tätä rantaa pitkin. Tässä kasvaa isoja kuusia, mutta tätä kuusta ei enää ole. Ja näissä veljesten päiväkirjoissa puhutaan mummon kuusesta. Se on ollut siis olemassa ja nimitetty kuusi. Ja se on ilmeisesti todellisuudessa ollut tämä kuusi, jota ei siis enää ole. Mutta esimerkiksi siinä taulussa Rajuilma Haminalahdelta tämä kuusi on olemassa. Sitten siellä on tietysti tämä perinteinen nuottakota. Brichtin veljekset kävivät renkiensä kanssa tuolla. Salon saari on tässä Salonsaaren takana. Käytiin Salon takana kalassa. Et se oli samalla tavalla kuin metsästys oli poikien lapsuudesta heti isän kautta periytynyt taito, kuten myös omien aseiden rakentaminen omassa asepajassa. Ja aseet oli niin hyviä, että niitä käytiin ostamassa sitten ympäri Suomea Frikteiltä siihen aikaan. Ja sitten on täällä tämä uimakoppi, jonka Adolf von Fricht rakennutti lapsilleen. Victor kertoo siitä niin kuin muistelmissaan, miten Adolf halusi, että hänen lapsensa eivät sekoitu tähän tavalliseen rahvaaseen. Siinä oli vähän semmoista niin kuin sitä perinteisen, ei tämmöisen niin kuin ehkä kaupunki eteläsuomalaisen aateliston, vaan tämmöisen savolaisen maa-aateliston piirteitä oli siinä Adolfin yrityksessä elää tässä kartanossa siihen vuoteen 1868. Ja sitten se, millä tavalla minä liityn tähän tauluun, on tuolla Salonsaaren pään ja tuon Maanamonsaaren välistä avautuva näkymä tuonne Kuopioon päin. Siellä on semmoinen pieni vuoriperän saari Neulaniemen tällä puolella, johon onnistuin pääsemään kesämökkiläiseksi noin kymmenkunta vuotta sitten. Ja silloin kiinnostuin tästä maisemasta. Nimittäin kun istuu siellä kesäpaikan saunan terassilla, niin sieltä erottuu tästä taulusta pikkusen oikealla oleva Haminavuori,
Monta vuotta meni ennen kuin minä tajusin, että se on se sama Haminan vuori, mistä on ehkä Feedin toiseksi kuuluisin maalaus, näköala Haminanlahdelle vuodelta 1853 maalattu. Ja silloin kun sen tajuis, niin aloin sitten perehtyä tähän Linnuntietä 4 kilometriä matkaa tähän Haminanlahden hovin kartanoon, tähän Riktien historiaan. Ja parhaaksi lähteeksi osoittautui just nämä veljesten päiväkirjat, Dagböcker, ne on vaan ruotsiksi olemassa. 7-osainen, yli 3000 sivuinen sarja. Ja sen pohjalta sitten pääasiassa kehittelin romaanin Taistelevat metsot, joka ilmestyi nyt tänä vuonna 2020. Ja sen tosiaan se Taistelevat metsot romaani sijoittuu tähän vuoteen 1894, kun Ferdinand halvaantui toisen kerran niin pahasti, että se piti muuttaa tästä Lugnetista tuonne päärakennukseen. Ja ihmeellistä on se, miten tämmöinen halvaantunut mies pystyi 2 vuotta myöhemmin tekemään sen pääteoksessa Taistelevat metsot, joka on siellä Ateneumin pääsalissa. Ja tämä näköala Haminanlahdelta, jonka keisari tai hänen poikansa hankkivat Venäjän tsaarin haltuun silloin heti 1854. Ja joka loi tämän Ferdinandin uran alun niin kuin nousun, on myös siellä Ateneumissa. Mutta tämä taulu on meidän savolaisten ja kuopiolaisten onneksi täällä katsottavissa.